Betelgeusen, jättiläistähti Betelgeusen voimakas himmeneminen puhutti yleisöä, suurta yleisöä viime vuoden lopulla. Se oli ihan paljain silmin nähtävissä taivaalla se himmeneminen ja spekuloitiin jopa, että tähti olisi räjähtämäisillään supernovana. Jotkut ehkä jopa toivoivat, että näin kävisi ja sehän olisikin ollut hieno aloitus tälle eeppiselle vuodelle. Ja Betelgeuse taitaakin olla tällä hetkellä aurinkoa lähin tähti, joka tulee räjähtämään supernovana, ellen aivan väärin muista. Ja tämä supernova-räjähdys olisi niin kirkas, että se näkyisi myöskin päivätaivaalla, dramaattinen tapaus, mutta Betelgeusen kirkkaus on vaihdellut aikaisemminkin, ja nytkin se palautui sitten himmenemisvaiheen jälkeen alkuperäiselle tasolle. Mutta toki Betelgeusen kaltaisten tähtien, massiivisten tähtien kehityskaari sitten kuitenkin aikanaan päättyy supernovana. Ja nyt lähdetään selvittämään, että mitä me tiedetään massiivisesta tähdistä ja niiden elinkaaren päättävistä supernova-räjähdyksistä ja miten Betelgeusen räjähdys vaikuttaisi maapalloon. Meille on tullut puhumaan viimein kaiken tämän vuoden jälkeen kollegion tutkija Erkki Kankare Turun yliopistosta. Tervetuloa. Kiitos. Eli tosiaan nimeni on Erkki Kankare ja toimin kollegion tutkijana täällä Turun yliopistossa. Sen verran ehkä voin sanoa itsestäni, eli tosiaan palasin Suomeen 2018 vuoden lopulla. Sitä ennen toimin postdocina Queen's University Belfastissa, Iso-Britanniassa ja tätä ennen tosiaan tein myöskin väitöskirjani silloin aikoinaan täällä Turun yliopistossa, mutta nyt siis tosiaan kollegiumtutkijana tässä TCSM:ssä, Turku Collegium for Science and Medicine. Ja oma tutkimusalani tosiaan lähinnä käsittelee näitä astrofysikaalisia transientteja, ei nyt niin, eli lähinnä oikeastaan supernovia. Ei nyt niinkään suoranaisesti Betelgeusea, mutta tosiaan sivua tätä supernova-aihetta ihan sopivasti tässä. Ja tosiaan alunperinhan tätä esitelmää piti pitää silloin maaliskuussa jo. Tietenkin lykkääntyi näiden COVID-tilanteiden takia, mutta tavallaan nyt on kesä- ja syksyaikana tullut muitakin tuloksia liittyen tähän Betelgeuseen, joten tavallaan ehkä tästä saadaan jopa parempi tarina näin. Eli jos ihan aloitetaan, niin ihan lyhyesti, ihan karkeasti tähdistä, niin nehän on tällaisia pallomaisia muodostumia kaasua. Suurimman osan elinkaarestaan tasapainossa niiden oman painovoiman ja säteilypaineen välillä. Eli siellä tähden ytimessähän fuusiossa kevyet alkuaineet muuttuvat raskaammiksi, eli tyypillisesti alun perin vetyä poltetaan heliumiksi. Ja tässä fuusiossa syntyy tätä säteilypainetta, joka työntää sitä tähteä ulospäin, kun sitten taas tähden omamassa sen gravitaatio vetää tähteä sisäänpäin. Ja tähtiä nyt on erilaisia ja niiden ominaisuudet riippuu varsinkin massasta. Ja tämä Betelgeuse mainittu tähti on nimenomaan tällä hetkellä tällainen punainen jättiläistähti. Ja tosiaan, kun tähdet aloittaa elinkaarensa, ne on suurimman osan elinkaaresta on tällaisella pääsarjavaiheella, jossa tosiaan paikka riippuu hyvin vahvasti siitä massasta. Massiivisimmat tähdet täällä ylhäällä sinnertävät, vähemmän massaiset tähdet täällä alhaalla punertavat viileämmät tähdet. Eli tällaisessa vaakaaksilla on lämpötila ja pystyaksilla luminositeetti eli kirkkaus. Aurinkohan löytyy tästä vertaan keskeltä tätä pääsarjaa. Ja tosiaan sitten, kun siellä ytimessä vety loppuu ja siirrytään polttamaan heliumia, niin sitten tähdet ajatuvat pois tästä pääsarjavaiheelta. Ja Betelgeusehan on nyt sitten puolestaan tällainen punainen ylijättiläistähti, joka löytyy täältä yläkulmasta tätä niin sanottua HR-diagrammia. Ja tosiaan tähtien kautta kaasu on tällaisessa jatkuvassa kiertoliikkeessä galakseissa. Kaasusta muodostuu uusia tähtiä. Ja tosiaan auringon kaltaiset tähdet, niillä on verrattain pitkät miljardia vuosia kestävät elinkaaret, kun sitten taas massiivisemmat tähdet, niiden elinkaaret on paljon lyhempiä, paljon voimakkaampia,
puhutaan vain noin muutamista miljoonista tai muutamista kymmenistä miljoonista vuosista, taas riippuen sitä massasta. Ja sitten elinkaarensa lopuksi ne laajenevat ja lopuksi räjähtävät supernovina, josta sitten vapautuu materiaa ympäröivään avaruuteen, tähden ulkokerrokset lentävät avaruuteen, aikanaan sitten sekoittavat muuhun kaasuun galaksissa ja muodostavat sitten taas uusia tähtiä. Ja jäljelle jää myös sitten kompakti jäänne, riippuen sitten tästä massasta, joko neutronitähti tai muutamien tai tähtien massaa luokkaa oleva musta aukko. Ja, no, rapusumuhan on klassinen esimerkki meidän omassa linnunradassa olevasta supernovajäänteestä, eli historiallisesta arkistoista löytyy havaintoja kiinalaisilta tähtitieteilijöiltä vuodelta 1054, eli lähes 1000 vuotta sitten tästä supernova-räjähdyksestä, joka myöskin näkyi käsittääkseni päiväsaikaan. Ja nyt siitä on sitten jäljellä tämä supernova-jäänne, tätä kaasua, joka on levinnyt tästä räjähtäneestä tähdestä ympäröivään avaruuteen. Ja tosiaan näiden luistumissupernovien merkitys on aika suuri, kun ajatellaan näitä alkuaineita maailmankaikkeudessa. Varsinkin jos puhutaan, tähtitieteet puhuu metalleista. Tähtitieteet viittaa metalleihin, tällä tarkoittaa siis alkuaineita, jotka ovat raskaampia kuin vety ja helium, jotka lähinnä syntyvät nimenomaan tässä alkuräjähdyksessä. Mutta sitten tässä on oranssilla merkitty näitä alkuaineita, jotka syntyvät näissä luistumissupernovien räjähdyksissä tai vapautuvat, osat myös syntetisoituvat. Ja no, esimerkiksi jos ajatellaan ihmisruumista, niin ihmisruumissa on paljon vettä, happi on tärkeä molekyyli siellä ja sen tuotto esimerkiksi aurinkokunnassa on täysin dominoi sitten tämä luistumissupernovat kanavana. Josta nämä happi ja muut alkuaineet ovat lähtöisin. Sitten jos mennään näihin kaikkien raskaampiin alkuaineisiin, niin siellä nämä neutronitähdet ovat sitten aika tärkeitä. Eli kun tässä aikaisemmin mainitsin, että tämä jäänne saattaa olla neutronitähti tällaisesta luistumissupernovasta, niin massiiviset tähdet, kuten tähdet yleensäkin, hyvin usein saattaa olla kaksoistähtijärjestelmissä tähdet. Ja jos nämä molemmat komponentit ovat sitten hyvin massiivisia, niin räjähtävät kumpikin omalla ajallaan luistumissupernovina. Ja molemmista jää jäljelle sitten neutronitähti, jotka voivat sitten ajan myötä yhteen sulautua, mistä nykytiedon valossa sitten tapahtuu tällainen kilonovaräjähdys, jossa myös syntyy ja vapautuu sitten näitä kaikkein raskaampia alkuaineita, merkittynä tummaisin sieltä. Ja tosiaan, koska supernovat ovat niin kirkkaita, niitä voidaan helposti, ainakin verrattain helposti, löytää ja tutkia muista galakseista. Ja galaksithan ovat tietenkin hyvin yksinkertaisesti tällaisia gravitaation koossa pitämiä rakennelmia muodostuen tähdistä, kaasusta, pölystä. Ja galakseja on eri tyyppejä, on spiraaligalakseja, elliptisiä galakseja, tämä on se kaikkein karkein jako. Spiraaligalakseissa on vielä kaasua, muodostuu uusia tähtiä, ja kun tässä galaksissa on tähtien muodostumista, silloin siellä on myös niitä luhistumissupernovia. Näiden luhistumissupernovihan elinkaari oli verrattain lyhyt, niin silloin niiden esiintymisrunsaus myös seuraa sitä tähtien syntyrunsautta periaatteessa. Kun sitten taas nämä elliptiset galaksit, niiden ajatellaan olevan pääsääntöisesti muodostuvan vanhasta tähtipopulaatiosta, siellä ei ole enää kaasua, ei synny enää tähtiä, ei myöskään räjähdä enää luhistumissupernovia. Ja millä tavalla sitten supernovia löydetään muista galakseista? Kaikkein yksinkertaisin tapahan on ottaa sitten kuvia galakseista. Jos ajatellaan tätä esimerkkinä, tässä on vaikka referenssikuva, vanhempi kuva, sitten otetaan uusi kuva, niitä voi verrata keskenään. Galaksissa tyypillisesti ei tapahdu muutoksia ihmisen aikaskaaloissa, joten tämä varsinaisia voimakkaita muutoksia ei pitäisi näkyä, mutta sitten uusia
paikallaan pysyviä pistekohtia, että voi ilmestyä, niin kuin tässä tapauksessa supernova 2001 IG, joka selkeästi on tässä kuvassa, mutta ei sitten kuitenkaan näkyvissä tässä kuvassa. Mutta tällainen tapa, jossa kuvataan yksittäisiä galakseja, on ehkä vähän vanhanaikainen, eli nykyisin oikeastaan sitten käytetään tällaisia suuren kuvakentän monitorointiteleskooppeja. Tässä on esimerkkinä Pan-STARRS-teleskooppi, jolla on noin 7,4 asteen suuri kuvakenttä. Itse teleskooppi on noin 2 metrin luokkaa, sijaitsee Havaijilla, Haleakalan vuorella. Ja tosiaan tällaiset teleskoopit tai tällaiset ohjelmat havaitsee sitten taivasta pala kerrallaan, pyrkien katsomaan koko taivaan tai merkittävän osan taivaasta ja sitten toistamaan näitä havaintoja mahdollisimman nopeasti. Jotkut järjestelmät saattaa jopa pystyä usein teleskooppia avulla kuvaamaan koko taivaan periaatteessa yhdessä yössä ja palaamaan heti seuraavana yönä sitten takaisin sinne taivaalle. Ja tässä on sitten tietenkin etuna se, että ei suosita mitään tiettyjä galakseja, pystytään havaitsemaan supernovia hyvin suurelta etäisyyksiltä, pystytään havaitsemaan hyvin nuoria supernovia aivan räjähdyksen jälkeen. Ja tosiaan tällaisia menetelmiä on ja teleskooppeja on monenlaisia, kuten tämä Pan-STARRS, Atlas, ZTF ja niin edelleen. Ja supernovia tosiaan voidaan löytää verrattain läheisistä galakseista, totta kai, mutta myöskin hyvin kaukaa, johtuen niiden suuresta kirkkaudesta. Tässä on Hubble-avaruusteleskoopin kuvia kolmesta eri kentästä, jossa näkyy hyvin etäinen galaksi. Sitten on otettu uusi sarjakuvia. Ja tosiaan sinne on sitten ilmestynyt uusia pistekohteita, jotka ovat sitten näissä galakseissa räjähtäneitä supernovia. Jos ajatellaan sitten koko maailmankaikkeutta, niin tähtien synty tosiaan oli paljon voimakkaampaa nuoremmassa maailmankaikkeudessa. Tämä on yhteenveto artikkeli Margaret Dickinson tutkijoilta. Ja tosiaan tässä on mittauksia tästä tähtien syntyrunsaudesta etäisyyden eli punaisiirtymän suhteen perustuen ihan galaksien luminositeetteihin eri aallonpituuksilla. Ja tosiaan noin punaisiirtymällä 2, kun maailmankaikkeus oli noin 10 miljardia vuotta nuorempi, tämä tähtien muodostuminen oli kaikkein runsainta maailmankaikkeudessa. Ja koska tosiaan supernovienkin esiintymisrunsaus seuraa tätä tähtien muodostumisrunsautta, niin silloin oletettavasti myös kaikkein eniten räjähti näitä luhistumissupernovia. Itse olen omassa tutkimuksessani kiinnostunut juurikin siitä yhteydestä näiden supernovien esiintymisrunsauden ja näiden tähtien syntyrunsauksien havaintojen välillä. Ja sitten, no jos niitä supernovia löydetään, niitä pyritään luokittelemaan. Ja kaikkein tavanomaisin tapa tähän on optinen spektroskopia. Eli tämä supernovan säteilemä valo levitetään aallonpituuden funktiona optisella alueella spektroskopiassa. Ja sitten niistä spektriviivoista, joita supernovissa nähdään, pystytään luokittelemaan näitä supernovia. Verrattain historiallinen jako kyseessä. Tässä nyt on 4 esimerkkispektriä tästä Filippenkon yhteenvetojulkaisusta. Eli ihan tyypin 2, 1b, 1c ja 1a supernovat. Eli tyyppi 2, roolain numero 2, viittaa siihen, että kyseessä on supernova, jossa nähdään vetyä. Eli tämä supernova tässä, jossa näkyy veren H, alfa, H, beta, H, gamma viivat hyvin selkeästi. Sitten 1b supernovat, tai ylipäätään tyypin 1 supernovat on supernova, jossa ei näy vetyä. Tyypin 1b supernovissa kuitenkin nähdään heliumia. Eli oletettavasti tästä perinteisten tähtievoluutiomallien mukaan kyseessä on vähän massiivisempi tähti, kun sitten taas nämä vetyrikkaat supernovat ovat siellä luhistumissupernovojen räjähtäneiden tähtien massa-aikautuman siellä alapäässä tai alaosassa, niin näissä 1b-supernovissa tosiaan nähdään kuitenkin heliumia. Eli oletettavasti tähti on menettänyt kaiken vedyn ulkokerroksestaan, mutta heliumia tästä sentään vielä löytyy räjähteessä ja se nähdään sitten myöskin tässä supernovassa.
yksi C-supernovat puolestaan, niissä ei sitten nähdä ei vetyä eikä heliumia. Eli tavallaan vielä paljampi tähti, joka on räjähtänyt. Mutta nämä kolme tapausta, nämä ovat kaikki kuitenkin sitten luhistumissupernovia. Nämä yksi A-tyypin supernovat puolestaan eivät ole suoranaisesti massiivista tähdistä lähtöisin, vaan valkoisista kääpiöistä, joko kahden valkoisen kääpiön yhteensulautumisesta tai valkoisen kääpiön ja kumppanitähden järjestelmästä, jossa tämä valkoinen kääpiö saa massaa tältä kumppanitähdeltä ja tunnistetaan nimenomaan näistä voimakkaista silikonin viivoista. Tässä on hieman erilaista supernovasta kysymys ja oikeastaan omassa tutkimuksessani on oikein näihin mennyt. Eli nimenomaan olen keskittynyt itse näihin luhistumissupernoviin. Ja tosiaan nyt jos ajatellaan tätä luhistumissupernovien perusmallia, mitä nyt yleensä ajatellaan, että millaisista tähdistä nämä supernovat ovat lähtöisin, niin tosiaan Betelgeuse, joka on tällainen punainen ylijättiläistähti, näiden nyt sekä teoreettisesti että ihan suorien havaintojen pohjalta on osoitettu aika hyvin olevaan nimenomaan edeltäjätähtiä näille tyypin 2 supernoville, jotka myöskin ovat kaikkein yleisin luhistumissupernovien tyyppi. Pahoittelut tästä vähän ehkä epäselvästä kuvasta tässä ihan resoluution puolesta. No sitten 1987 suuressa Magellanin pilvessä räjähti supernova, joka oli myös vetyrikas, erilainen vähän harvinaisempi tai aika harvinainenkin variaatio näistä tyypin 2 supernovista. Tälle todennäköinen edeltäjätähti arkistohavainnoissa oli sitten sininen ylijättiläistähti. Sitten on tällaisia tyypin 2N supernovia, jotka ovat myös vetyrikkaita, mutta joissa nähdään hyvin kapeita emissioviivoja. On ehdotettu, että ehkä ainakin jotkut näistä supernovista saattaisi olla lähtöisin niin sanotusta LPV-tähdistä, Luminous Blue Variable, tai kirkas sininen muuttuja tyyppisistä tähdistä, koska tällaisissa tähdissä nähdään voimakkaita purkauksia, joissa vapautuu paljon massaa tätä tähtiä ympäröivään avaruuteen. Ja sitten puolestaan näiden kapeiden emissioviivojen ajatellaan olevan lähtöisin nimenomaan siitä, että kun tämä supernova räjähtää, niin tämä räjähdysmäisesti laajeneva tähden ulko-osa materia törmää tätä tähteä jo aikaisemmin ympäröineeseen materiaaliin. Tästä vuorovaikutuksesta syntyy nimenomaan näitä kapeita emissioviivoja sitten. Ongelmana tässä vaiheessa se, että näiden LPV-tyyppisten tähtien ei oikein perinteisten tähtievoluutiomallien mukaan oletettaisi kuitenkaan räjähtävän vielä supernoviin. Sitten jos mennään ihan nopeasti näihin kaikkein vetyköyhimpiin supernoviin, yksi supernovi, joissa ei myöskään nähdä heliumia, ajatellaan olevan lähtöisin tällaisista Wolf-Rey-tähdistä, hyvin hyvin massiivisista tähdistä, jotka ovat sitten tähtituulen tai ehkä kumppanitähden vuorovaikutuksen johdosta menettäneet täysin ulkokerroksensa perusta ja heliumista ja räjähtävät sitten massiivisen supernovin. Myöskin 1B, eli vetyköyhät, mutta kuitenkin sellaiset supernovat, joissa näitä heliumia saattaa olla, ainakin osittain tällaisista Wolf-Rey-tähdystä lähtöisin, myöskin tällaiset kaksoistähtijärjestelmät saattaa olla tällaisten supernovien takana, ainakin osittain. Myöskin niin sanotut tyypin 2B-supernovat, joissa nähdään himenen vetyä, ei kovin paljon, varsinkin näissä aikaisissa havainnoissa, mutta sitten ne merkit vedystä kuitenkin häviää, kun tätä supernova-evoluutiota seurataan pidemmän aikaa. Mutta tavallaan tämänpäiväisen esitelmän kannalta oikeastaan tämä kaikki merkityksellisin on tämä ylimmäinen rivi, eli punaiset ylijättiläistähdet. Ja tosiaan tässä nyt tämä ymmärrys on kaikkein vankinta. Eli tässä nyt on yhtenä esimerkkinä 2008 TK, joka on tällainen tyypin 2 vetyrikas supernova, joka räjähti verrattain läheisessä galaksissa. Tässä on Seppo Mattila ja kumppanit tutkineet tätä kohdetta. Eli
Tässä on Hubble-avaruusteleskoopin arkistokuvista onnekkaasti kuvattu tätä samaa aluetta tässä galaksissa, jossa tämä supernova räjähti useilla eri kaistoilla. Voidaan muodostaa tällainen komposittikuvakin eri kaistoista. Sitten tämä supernova räjähti tässä keskellä totta kai samalla tavalla skaalattuna tässä, eli nuo kolme kohdetta tuossa, ja tuolla nuo kolme tuossa, nämä kaksi yhteen suoltuneena tuossa, ja niin edelleen. Ja sitten kun supernova viimein on himmennyt, se alue voidaan kuvata jälleen uudestaan, käyttäen parhaimmassa tapauksessa samankaltaisia filtreitä, ehkä jopa samaa instrumenttia, kuitenkin Hubble-avaruusteleskooppia, ja taas nähdään samat kohteet, esimerkiksi nämä kolme sinistä tässä kuin tässä aikaisemmassa kuvassa. Nämä kolme kellertävää kohdetta tässä ja tässä. Mutta sitten tämä kohde ei enää olekaan näkyvissä tässä. Ja kohde on myös yhteensopimattoman supernovan sijainnin kanssa. Ja myöskin värit ja kirkkaus on yhteensopiva tällaisen punaisen ylijättiläistähden kanssa. Eli tähti on näkynyt tässä aikaisemmassa kuvassa, räjähtänyt supernovana. Ja sitten kun otetaan myöhäinen kuva, niin tähti ei enää näykään, koska se on kadonnut ja tuhoutunut tässä räjähdyksessä. Ja Betelgeuse nyt tosiaan on tällainen punainen ylijättiläistähti, M-tyyppiä. Löytyy Orionin tähdistöstä, jonka varmaan monet tunnistaa. Tähti tietää nyt sinällään tähdistöt ei kauheasti merkitse, koska tähdet helposti voi olla hyvin erilaisilla etäisyyksillä toisistaan ja näyttävät vain olevan taivaalla lähellä toisiaan meille havaitsijoille. Totta kai ihmiset mielellään muodostavat hahmoja erilaisista kuvioista. Sinällään on huvittavaa, että vaikka kyseessä on verrattain tai hyvinkin läheinen tähti ja hyvin massiivinen tähti, esimerkiksi etäisyys Betelgeuseen on ollut vähän hankala määrittää, tai sille on saatu hyvin erilaisia arvoja. Listasin tähän ihan vain kolme esimerkkiä, mutta paljon muitakin etäisyysarvioita löytyy kirjallisuudesta. Esimerkiksi 90-luvun lopulla Hipparcos satelliitilla Parallaxin perustuen noin 400 valovuotta. Noin 10 vuotta sitten käyttää näitä aikaisempia tuloksia ja radiohavaintoja, noin 650 valovuotta. Hiljattain tänä vuonna tuli ulos teoreettinen mallinnus, työ, jossa päädyttiin siihen, että etäisyys olisi noin 550 valovuotta. Eli varmaan tämmöinen noin 500-600 valovuotta on sellainen tyypillinen arvo, jota eri tutkimuksissa on saatu Betelgeuselle. Myöskin samoin kuin etäisyysarviot vaihtelee, myöskin säteenarviot vaihtelee. Joyce et al. Päättyi siihen, että noin lähemmäs 800 auringon massaa voisi olla tämä säde. Varmaankin aika tyypillinen arvio, kirjoitussa se näkyy 600 ehkä noin 1000 auringon säteeseen, ehkä jopa enemmänkin virheiden rajoissa. Sitten Betelgeuse on kuvattu VLT-teleskoopilla eri instrumenteilla. Tämä tuo Kervella et al.-työryhmän kuva. Tässä on komposiittikuva kahdelta eri instrumentilta. Tässä ensin ulona näkyy visiiri-instrumentin infrapunakuva tästä laajasta nebulasta Betelgeusen ympärillä, joka on siis massa, jota Betelgeuse on menettänyt aikojen saatossa. Ja näkyy tällaisen valtavana rakenteena tähden ympärillä. Keskusalueet sitten tästä kuvasta on mustalla maskerattu pois, koska se on saturoitunut. Mutta sitten tähän kuvaan on yhdistetty NAKO-instrumentilta, hyvin tarkka lähi-infrapunakuva. NAKO-instrumenttihan on niin sanottu adaptiivisen optiikan kuva, jolla saadaan hyvin, hyvin tarkkoja kuvia. Varmaankin hyvinkin lyhyt valotus tässä on ollut käytössä. Ja tosiaan siellä lähellä tähteäkin näkyy tätä hienompaa rakennetta tähden ympärillä. Tämä pieni punainen rengas kuvaa sitten Betelgeusen varsinaista kokoa. Jos nyt ajatellaan tällaista 800 auringonsädettä, niin se taitaa sijoittua sinne jonnekin Marsin ja Jupiterin radan väliin, jos ajatellaan omaa aurinkokuntaamme.
Sitten jos mennään lomaksi jonnekin Neptunuksen radalle, niin silloinkin ollaan vielä täysin tämän mustan alueen sisällä. Sitä on puolivälissä tarvitaan olla. Eli kyseessä on siis valtavan suuri rakenne. Hiljattain esimerkiksi Dolan et al. On arvioinut, että noin auringon verran massaa Betelgeuse menettäisi noin 500 vuodessa. Totta kai verrattain matala tiheys tässä nebulassa on tämän tähden ympärillä. Betelgeuse myös pyörii verrattain nopeasti, noin 15 kilometriä sekunnissa, mikä on yllättävänkin korkea punaisille yliajettajille. Yleisemmin ilmeisesti saadaan tuloksia, jotka on noin kilometri tai muutama kilometri sekunnissa. Useammatkin tutkimusryhmät on ehdottaneet, että Betelgeuse saattaisi olla aikaisemmin kaksoistähtijärjestelmä, jossa sitten tämä pienempi komponentti, tai no, tähdet ovat sulautuneet käytännössä toisiinsa. Tässä nyt on tietokonemallinnosta Chatsopoulos et al. Työryhmän tutkimuksesta. Käytännössä näissä papereissa yleensä puhutaan sellaisesta auringon tai muutaman auringon massaisesta pienemmästä kumppanista, joka siis sulautuu yhteen. Ja tosiaan Betelgeusen kirkkaus nyt on vaihtelee muutaman magnitudin kymmenyksen luokkaa jatkuvasti. Tämä on hyvin tyypillistä tällaiselle punaiselle jättiläistähdille. Siitä voidaan löytää jonkinlaisia seurajaksojakin. Betelgeusen yhteydessä yleensä puhutaan noin vähän yli 400 päivästä ja noin 6 vuoden jaksoista, mutta muitakin jaksoja siellä saattaa olla. Ja tosiaan tässä nyt on aika vaka-akselilla ja nämä magnitudit pystyakselilla, mikä on tähtitieteessä käytetty kirkkauden yksikkö. Ja vähän epäintuitiivisesti, mitä pienempi numero, sitä kirkkaampi kohde. Ja myöskin logaritminen asteikko, eli 2,5 magnitudin muutos vastasi 10 sitten varsinaisessa kirkkaudessa. Mutta se, mitä varten Betelgeuse nyt nousi otsikoihin, siinä viime vuoden lopulla tämä voimakas himmeneminen, mikä tapahtui, mikä nyt oli paljon voimakkaampaa kuin aivan tässä aikaisemmin. Tästä tosiaan erinäisiä otsikoita sitten oli ihan lehdistössäkin, jotkut vähän maltillisempia, joissakin jo povattiin supernova-räjähdystä. No, Betelgeuse nyt on tosiaan, niin kuin mainitsin ennenkin, mutta kirkkauden puolesta kyllä näyttänyt vaihtelua, joskus vähän voimakkaampiakin himmenemisiä, mutta ehkä tässä nyt oli sitten ehkä kaikkein himmein vaihe, mikä tunnetaan, tai ainakin lähellä sitten himmeintä, ja tosiaan ei aivan lähimenneisyydessä samanlaista himmenemistä ei ole nähty. Sitten kun mentiin tammikuun puolelle, Betelgeuse jatkoi himmenemistä, ja sitten tuli pari otsikkoa lisää liittyen toisiin tähtitieteellisiin havaintoihin, liittyen gravitaatioaaltoihin. Eli tässä mennään hieman sivuraitelle ehkä tässä, mutta poistetaan nyt nopeasti. Eli gravitaatioaalloista kun puhutaan, niin kyseessä on aikaavaruutta vääristävät tällaiset rintamat, joita nyt syntyy periaatteessa kaikissa epäsymmetrisissä systeemeissä, jotka on jonkinlaisessa kiihtyvässä tai hidastuvassa liikkeessä. Eli periaatteessa, jos tässä vain heilutan kättänikin, niin siitäkin jo syntyy hyvin heikkoja gravitaatioaaltoja. Ja sitten Yhdysvalloissa on toimii tämä LIGO-havaintojärjestelmä, Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory. Heillä on 2 havaintolaitosta, toinen Washington ja toinen Louisiana valtioissa. Ja 2015 he havaitsivat ensimmäistä kertaa gravitaatioaaltoja 2 tähdenmassaisen mustan aukon yhteensulautumisesta. Ja heidän laitteisto on nimenomaan kaikkein herkin tällaisille joko mustien aukkojen tai neutronitähtien yhteensulautumiselle tähtien massaisille kappaleille. Ja tosiaan vuosien 2019-2020 aikana heillä oli 11 kuukauden pituinen havaintojakso, jolla he havaitsivat useita kymmeniä tällaisia yhteensulautumisia lähinnä mustista aukoista. Tosiaan mihin se havaintolaitteisto heillä perustuu on se, että heillä on kummallakin asemalla 2 tällaista noin 4 kilometriä pitkää niin sanottua käsivartta,
joiden pituutta sitten tarkkaillaan laserin avulla hyvin tarkkaan. Laiko raportoi, että heidän tarkkuus on noin 1/10,000 protonin läpimitasta. Ja kun tähän laitteistoon sitten saapusain gravitaatioaalto, se muuttaa tämän käsivarren pituutta hyvin, hyvin vähäisessä määrin, mutta Laiko pyrkii havaitsemaan sitten näitä kohteita. Ja tosiaan lähinnä näistä neutronitähtiä ja musta-aukkojärjestelmistä, miten yhteen sulautuessa toisinsa. Mutta se, mitä nyt sitten tammikuussa he havaitsivat, oli niin sanottu burst-kohde, mikä oli ainoa burst-kohde, jonka he raportoivat aika julkisesti tämän 11 kuukauden aikana. Ja nämä ovat vähän arvoituksellisempia kohteita, ilmeisesti jonkinnäköinen epäsymmetrinen räjähdys. Ja sille, toisin kuin näille musta-aukko- tai neutronitähtijärjestelmille, he ei pysty arvioimaan myöskään etäisyyttä, ainoastaan karkeasti se signaalin sijainti taivaalla. Tässä tummemmalla näkyy kaikkein todennäköisin sijainti tälle signaalille, mutta sitten on pari muutakin aluetta, josta se signaali saattaisi olla lähtöisin. Ja tosiaan Betelgeusen sijainti on aika lähellä sitten tätä yhtä näistä 90% todennäköisyysalueista. Mutta ei nyt kuitenkaan aivan päällekkäin. Tässä näkyy taustalla taas Orionin tähtikuvion suunta, jonka pystyt tässäkin näkemään, ja Betelgeuse täällä kulmassa. Niin tämä 90% alue nyt ei aivan tämän kanssa ole päällekkäin. Toisaalta no, siinä voi olla jotain systemaattista siirtymää. Ja kyseessä tosiaan siis 90% alue, ei 100% alue ja niin edelleen, mutta no, ei samaan aikaan myöskään havaittu mitään neutriinoja, joita kuuluisi ehdottomasti tulla purkauksena sitten samaan aikaan, kun tapahtuu luhistumissupernovaa, ja tällaisia pitäisi nyt pystyä Betelgeusesta havaitsemaan, koska kyseessä on niin läheinen kohde. Ainoa supernova, josta muuten on havaittu neutriinoja, oli tämä edellä mainittu 1987 A-supernova, koska se räjähti niin lähellä tässä suuressa Magellanin pilvessä. Mutta tosiaan ei havaittu neutriinoja, ja myöhemminkään supernova-räjäystä ei sitten näkynyt. Siinä missä gravitaatioaallot ja neutriinot liikkuu valonnopeudella, tämä räjähdys, supernova-räjähdys, joka tähdestä sitä ytimestä lähtee, ei kuitenkaan sitten liiku valonnopeudella, sillä kestää jonkin aikaa tulla sinne tähden pinnalle ja tulla näkyväksi. Ja tämä voi tähdestä riippuen kestää minuuteista jopa muutamiin päiviin. Tämän 1987 A-supernovan kohdalla käsittääkseni kesti noin 3 tuntia niistä neutriinon havainnoista ennen kuin se räjähdys sitten optisesti pystyttiin havaitsemaan. Mutta tosiaan ei se Betelgeuse nyt sitten räjähtänyt, jatkoi vain himmenemistään sinne helmikuun alulle saakka, niin sitten kääntyi taas kirkastumaan. Mutta sitten no, mikä on sitten syynä tähän voimakkaaseen kirkastumiseen? Siihen nyt paria päävaihtoehtoa kirjallisuudessa on tarjottu. Joko kyseessä olisi muutos tämän Betelgeusen pintalämpötilassa, tai sitten kyseessä olisi jonkinlainen purkaus, jossa tähti menettää massansa paljon voimakkaammin kuin normaalisti. Ja sitten tässä muodostuneessa materiassa tiivistyy niin sanottua pölyä. Ja kun tähtitieteilijät puhuu pölystä, tällä viitataan erinäisiin silikaatti- ja grafiittipohjaisiin partikkeleihin, eli hyvin pieniin hiukkasiin, ei siis minkään huonepölyyn sinällään, vaan nimenomaan tällaisiin grafiittihiukkasiin. Ja tällaiset hiukkaset sitten voi himmentää, ja himmentääkin näkyvää valoa, ja pölyä löytyy galakseista aivan ehdottomasti. No sitten ensimmäinen tutkimus, joka tuli Betelgeusesta ulos tässä vuoden alkupuoliskolla, oli Levesque ja Massey-työryhmän tutkimus. He olivat spektroskooppisesti havainneet Betelgeusea sitten 2020 ja vertasivat näitä havaintoja 2004 tehtyihin havaintoihin. Tässä siis aallonpituus taas vaaka-akselilla Ångström-yksiköissä. Tähtitieteessä tyypillisesti käytetty aallonpituuden yksikkö, eli 10 Ångströmiä vastaa 1 nanometriä.
Ja tässä sitten spektrin voimakkuus. Ja tosiaan no, spektri on himeämpi. Sitten he arvioivat käyttää näitä absorptioviivoja lämpötiloja. Tässä aikaisemmassa tilanteessa sitten tämä himmenemisen aikaan. Ja päätyivät sitten lämpötiloihin, jotka olisivat noin 3650 astetta tänä vuonna 2004 ja noin 3600 astetta tämän himmenemisen aikaan. Eli noin 50 kelvinin muutos. Tosi virheiden rajoissa ei välttämättä ollenkaan muutosta. Toisaalta ehkä maksimissaan 100 kelvinin muutos. Ongelma nyt sitten on siinä, että jos tämä lämpötilamuutos on vain 50 kelvinia, niin heidän mukaansa tämän pitäisi vastata vain alle 0,2 magnitudin himmenemistä, kun sitten taas, mitä optisella alueella nähdään, on yli 1 magnitudin himmeneminen näiden vuosien välillä. Eli käytännössä heidän johtopäätös oli, että lämpötilamuutos ei sitten tähän riitä, ja he päättyivät ehdottamaan, että kyseessä olisi tosiaan sitten jonkinlainen purkaus, jossa muodostui pölyhiukkasia. Mutta ongelmana sen kanssa on sitten taas se, että tähtien välinen pöly ihan johtuen valon aallonpituudesta vaikuttaa voimakkaammin näihin lyhyempiin aallonpituuksiin. Mennään tänne siniseen päin. Niin kuin tässä optisella alueella tämä uusi spektri on himeämpi, vähemmän voimakas kuin tämä punainen spektri. Tämän eron näiden kahden välillä pitäisi kasvaa, kun mennään tänne lyhyemmille aallonpituuksille. Mutta käytännössä on tässäkään toisinpäin. Eli spektrit ovat enemmän samankaltaisia täällä aivan sinisessä päässä. Ja se, mitä he sitten ehdottivat, oli, että tässä purkauksessa muodostui tosiaan pölyä ja erityisesti poikkeuksellisen suuria pölyhiukkasia. Jos nuo pölyhiukkaset sitten ovat suurempia, niin tämä tavanomaisempi pöly esimerkiksi meidän omassa linnunradassa, niin silloin tämä himmenemisvaikutus voi olla tasaisempi yli koko aallonpituusalueen. Ja sitten ehkä tällä lyhyissä aallonpituuksissa myös sitten tästä geometriasta johtuen saattaa tapahtua jopa tämän sirrontaa, joka sitten tekee näistä havainnoista enemmän samankaltaisia. Ja tosiaan sitten toinen tutkimusryhmä oli ottanut myöskin kuvia Betelgeusesta. ESOn 8 metrin VLT-teleskoopilla, Sphere Instrumentilla. Tässä on siis heidän kuva tammikuulta 2019, eli monta kuukautta ennen tätä himmenemisjaksoa. Ja sitten uusi kuva joulukuulta 2019, kun tämä himmeneminen oli käynnissä. Ja tosiaan, jos näitä kuvia nyt katsoo, niin näyttää siltä, että tämä Betelgeusen kiekon alaosa, tämä eteläosa, on himmeämpi. Ja tosiaan sitten Levesque et Massi tulkitsivat, että tämä johtuisi sitä uudesta pölystä, jota tänne on muodostunut ja himmentää tätä Betelgeusen kiekkoa. Ja käytännössä julkaisujen pohjalta tämä ehkä olikin se tilanne silloin maaliskuussa. Eli jos silloin olisi pidetty esittelmä, niin varmaan olisi sitten pysähdytty tähän. Mutta tosiaan tämän kesän aikana on nyt sitten tullut muutamia muitakin tutkimuksia. Niin katsotaan sitten niitäkin tässä. Eli seuraavaksi taisi ulos tulla tämä Dharma Vardena et al. Työryhmän tutkimus, jossa he olivat käyttäneet James Clerk Maxwell-teleskooppia, joka sijaitsee Havaijilla alimillimetrialueen havaintoihin, eli paljon pidemmän aallonpituuden havaintoihin. Kahdella eri aallonpituudella katsotaan näitä vihreitä havaintopisteitä ja punaisia havaintopisteitä. Ja tosiaan täällä ylhäällä näkyy sitten tämä optinen valokäyrä T-kaistalla, joka sitten putoaa tämän vuoden 2019 lopulla. Ja se, mitä he näkevät näissä alimillimetrin havainnoissa on, tässä on tällainen lähikuva tilanteesta, että verrattuna tähän aikaisempaan, niin nämä uudet havainnot ovat ainakin jossain määrin himmeämpiä kuin tämä perustaso täällä. Tosin onhan täälläkin nämä havainnot vaihdelleet verrattain paljon, mutta heidän mukaansa tämä pudotus tässä on merkittävä. Ja mikäli kyseessä olisi pöly, joka himmentää optisella alueella Betelgeusea, kuitenkaan kun mennään näin pitkillä aallonpituuksilla, mennään alimillimetrialueelle, käytännössä radioalueelle, niin siellä pölyn ei enää pitäisi vaikuttaa havaintoihin. Eli pölyn ei oikein selitä tällaista himmenemistä, joka nähtiin.
Ja mihin tämä tutkijaryhmä sitten päätyi, oli ehdotus, että ehkä osa tämän tähden pinnasta sitten himmenee voimakkaammin, viilenee voimakkaammin, mikä aiheuttaa tämän himmenemisen. Eli he tekivät ihan teoreettisella mallinnuksella mallispektrejä, käyttäen joitain koodeja tähän tarkoitukseen, jolla simuloidaan tähtien spektrejä. Ja tässä käytännössä yläosassa näkyy tämä sininen spektri, joka vastaisi tätä 3650 Kelvinin normaalitilannetta koko petelkeosin kiekolle. Ja sitten meillä oli pari erilaista vaihtoehtoa, joko 50% petelkeosin näkyvästä pinnasta himmenisi noin 3250 Kelviniin tai jopa 70% 3350 Kelviniin. Muun osan sitten pysyen tällä perustasolla 3650 Kelvinissä. Ja tästä yhdistelmästä sitten saataisiin tämänkaltaisia spektrejä, jotka vertautuvat aika hyvin näihin havaittuihin. Eli nähdään tämmöinen ero täällä optisella alueella, kun sitten taas täällä UV-alueella tämä ero sitten pienenee näiden mallien mukaan. Tässä nyt on tämä skaalaus aallon pituuden mukaan sama kuin näissä levaskuelimässä ryhmän havainnoissa. No, sitten tuli jälleen toinen julkaisu ulos myöskin tuossa joko kesällä tai syksyllä Dupri et al. Työryhmältä. He olivat käyttäneet Hubble-avaruusteleskooppia petelkeosen spektroskooppisiin havaintoihin eri epokkeina. Tässä näkyy taas V-kaistan sitä petelkeosen valokäyrää, joka siis hyvin voimakkaasti himmeni silloin joulukuussa. Ja nämä punaiset katkoviivat näyttää sitten, missä he tekivät näitä Hubble-havaintoja. Nämä käyrät täällä puolestaan kuvaavat, missä suunnassa havainnot oli tehty yli tämän petelkeosin kiekon. Eli tavallaan saavat paikkainformaatiota, kiitos Hublen erinomaisen erotuskyvyn, yli tämän petelkeosin pinnan. Ja mitä he havaitsivat oli ensinnäkin ihan maanpäällisillä havainnoilla, että aivan tässä valokäyrän himmenemisen alussa ja aivan ennen alkua tämä petelkeosen pinta vaikutti olevan voimakkaassa liikkeessä meitä kohti. Ja sitten näissä HST-Hubble-havainnoissa he näkevät tällaisen voimakkaan eksessin ylimäärän säteilyä UV-valoa nimenomaan täällä eteläisellä puoliskolla, eli tällä alueella petelkeosin kiekkoa verrattuna sitten näihin muihin havaintoihin, joita tehtiin sekä paljon ennen että myöskin jälkeen, että ihan tässä huipussa, jossa nämä muut käyrät täällä ovat kaikki verrattain samanlaisia. Ja sitten näiden aivan himmenemistä edeltävien havaintojen ja himmenemisen alussa otettujen havaintojen tämän ylemmän osan, pohjoispuolen osan havainnot pysyvät myöskin verrattain samanlaisena, mutta täällä nähdään tällainen eksessi. Ylimäärä flaksia, jonka he sitten tulkitsivat, että kyseessä on tällainen voimakas massamenetysjakso nimenomaan tällä eteläisellä puoliskolla tätä petelkeosin kiekkoa. Ja sitten tästä massamenetysmateriaalista pystyy muodostumaan sitä uutta pölyä, joka sitten himmentäisi petelkeosia. Eli heidän tutkimuksensa tuntui sitten taas siirtymään tänne pölyn suuntaan tässä tulkinnassa. Mutta sitten vielä yksi, tämä taisi tulla tänne ArcShift-tietokantaan vain ihan muutamia viikkoja sitten. En ole varma, onko vielä täysin läpi referiprosessistakaan. Mutta Harper et al. Tutkimusryhmä myös pyrkii johtamaan näitä lämpötiloja petelkeuselle, käyttää hieman pidemmillä aallonpituuksilla olevia viivoja tai viivaa. Ja he päätyivät sitten lämpötiloihin, jossa tämä perustaso taas on noin siellä 3650 Kelvinin kohdalla, niin kuin ennenkin. Mutta sitten tässä himmeässä vaiheessa samaan aikaan, kun tämä Levesque et Massi-ryhmä teki havaintoja, he päätyivät noin arvoon 3520 Kelvinia, mikä on matalampi lämpötila kuin sitten tämän toisen ryhmän johtama lämpötila.
Eli tässä nyt pystyäkseen siis ihan vaan lämpötila näillä eri havainnoilla. Heillä on tosiaan lämpötilamittauksessa sitten yli hyvinkin pitkä aikajana. No tästä sitten erona tulisi noin 125 kelviniä, mutta tämäkään ei vaikuta oikein selittämään täysin sitä himmenemistä, koska tästä sitten johdettaisiin arvoksi noin 0,6 magnitudin himmeneminen, kun sitten taas magnitudeissa tämä varsinainen himmeneminen arvosta noin 0,5, arvo on 1,6. V-kaistalla oli tosiaan se yli 1 magnitudia karkeasti. Ja hekin päättyivät sitten siihen, että havainnot pystyttäisiin kuitenkin selittämään sillä, että Betelgeusen tästä kiekosta osa olisi viilentynyt. Tässä taas malli tälle 3650 kelviniä tapauksella oranssilla ja sitten harmaalla karkea malli, minkä he näyttävät. Eli noin 60% kiekosta viilenisi 3300 kelviniin, kun sitten loput pysyisi ainakin lähestulkoon saman lämpötilan puolesta. Ja taas saataisiin samankaltaiset havainnot verrattuna niihin spektreihin, joita Betelgeusesta otettiin. Ja tosiaan heidän tulkintansa mukaan nämä havainnot pystyttäisiin selvittämään täysin ilman uutta pölyä. Ja vaikka tämä Dupré et al. Päätyikin tähän tulkintaan, että jonkinlainen voimakas massamenetysjakso on myös tapahtunut tässä, niin sekään ei välttämättä tarkoita sitä, että uutta pölyä muodostuu. Se vaatii sitä, että sillä kaasulla on oikeanlainen lämpötila ja tiheys, että uutta pölyä voisi muodostua. Joten pelkkä kaasun menetys ei välttämättä tällaista himmenemistä johtaisi. Eli tämä nyt on ehkä tämänhetkinen tilanne, eli on tutkimusryhmiä, joilla on erilaisia näkökantia tässä. Mutta tosiaan, mikäli kyseessä on viileneminen, vaikuttaa siltä, että ainoastaan osittainen kiekon viileneminen, mikä nyt saattaisi olla yhteen sopiva sitten näiden VLT-teleskoopin kuvienkin havaintojen kanssa. Ja tosiaan, jos tämä Betelgeusen valokäyrää nyt katsotaan, mikä on tämänhetkinen tilanne, niin tosiaan tämä himmeneminen saavutti sen maksiminsa siellä helmikuussa, kääntyi sitten nousuun, kohosi vähän korkeammallekin kuin missä oli aivan ennen tämän himmenemisjakson alkamista. Sitten oli jakso, jolloin Betelgeus oli auringon takana, eikä havaintoja ole tehty. Ja sitten aivan tässä viimeisimmät kuukaudet, Betelgeus nyt on ollut aika vakio täällä optisella alueella. Mutta no, niin kuin otsikko oli, että milloin se Betelgeus sitten mahdollisesti räjähtäisi supernovana. Sitä nyt ei niin paljon välttämättä ole julkaisuja, mutta Dolan et al. Muutama vuosi sitten mallinsi Betelgeuseen ja päätyi siihen, että kyseessä olisi alun perin noin 20 auringon massainen tähti. Ja että Betelgeuse räjähtää supernovana hieman alle 100 000 vuotta tästä hetkestä. Eli ei aivan lähitulevaisuudessa sitten kuitenkaan. Eli tämä kaikkein sain todennäköisempi arvio sen sijaan, että räjähtäisi edes 10 000 vuoden sisällä. Mutta no ehkä sitten yleensä kiinnostanut, mutta jos se räjähtäisi, miltä se nyt sitten näyttäisi, niin kuten todettua, Betelgeuse se on vetyrikas supernova. Betelgeuse on vetyrikas punainen ylijättiläistähti nyt siinä heliumin polttovaiheessa siellä ytimessä ja tosiaan räjähtäessään sitten todennäköisesti olisi tällainen tyypin 2 supernova. Tässä Joe Anderson ja kumppanit ovat keränneet erilaisia tyypin 2 supernovia omaan otoksensa. Tässä näkyy niiden valokäyriä ihan visuaalisella V-kaistalla. Ja tosiaan tämä tyypin 2 supernovat hyvin tyypillisesti ovat aika vakioita kirkkaudessa noin 100 päivän verran, jolloin sitten tapahtuu voimakas putoaminen tässä kirkkaudessa. Ja tosiaan, katsotaan tästä koko otosta, niin myöskin tämä kirkkaus itsessään voi aika voimakkaastikin vaihdella parinkin magnitudin sisällä, johtuen juuri tämän räjähtäneen tähden ominaisuuksista. Sitten tämä optisen valon lisäksi myöskin tulee gamma-säteilyä, röntgensäteilyä, UV-säteilyä, korkeaenergisiä hiukkasia. Ja sitten
Goldberg-Dahl myöskin tällaisen mukavan kuvaajan hiljattain on tehnyt, jossa sitten näkyisi tällainen tyypillinen oletettava vaihteluväli tälle mahdolliselle kirkkaudelle, Betelgeusen räjähdykselle. Tässä siis magnituudit tällä vasemmalla pystyakselilla, oikealla sitten taas puolestaan skaalattuna osina täyden kuun kirkkaudesta, joka näkyy täällä sinisellä viivalla, eli todennäköisesti nyt ei saavutettaisi aivan täyden kuun kirkkautta, mutta ehkä puolen kuun kirkkauteen kyllä päästään. Ja tosiaan 100 päivää hyvin kirkas, näkyisi varmasti päivätaivaallakin. Ja sitten jos mennään tähän valkaiden pudotukseen, niin vielä 1000 päivän kohdalla varmaan ihan paljalla silmällä havaittavissa, kunhan vaan on kirkas yö, pimeä paikka. Mutta sitten, seuraava kysymys, olisikohan se Betelgeuse sitten vaarallinen? No, tästäkään nyt välttämättä niin kovin monia tutkimuksia kirjallisuudessa, mutta yleisesti ottaen nyt tähtitieteilijät eivät tunnu kauhean huolissaan olevan Betelgeusesta. Kehrelsetal, he tutkivat mahdollisuutta, jos supernova räjähtäisi vain ihan muutamien kymmeniä valovuosien etäisyydellä maasta. Tästä nyt tulisi gamma- ja röntgensäteilyä, joka varmasti merkittävästikin vaikuttaisi otsonikerrokseen. Jos ajatellaan ilmakehää, niin ilmakehään tehokkaasti blokkaa hyvin lyhyitä aallonpituksia, gammasäteitä, röntgensäteitä, suurta osaa ultraviolettisäteilystä. Samoin jos mennään infrapuna-aallonpituksille, niin myöskään nämä infrapunasäteet eivät oikein pääse ilmakehän läpi. Sitten optisella alueella lähi-infrapunassa on tällaisia kaistoja, joissa sitten kuitenkin fotoneita pääsee läpi, myöskin sitten radioaalot ovat hyvin läpäisevät ilmakehän, mahdollista maanpäälliset havainnot radiossa ja optisella ja lähi-infrapuna alueella. Sitten jos otetaan infrapunahavaintoja, näitä gamma-havaintoja, röntgen-havaintoja, UV-tä, silloin käytännössä pitää käyttää satelliitteja. Harmillista tietenkin tähtitieteilijälle, mutta hyvä elämälle maanpinnalla sellaisena kuin me se tunnetaan, koska monethan näistä on hyvin vaarallisia. Mutta Betelgeusen tapauksessa tosiaan esimerkiksi huomaatti, että ei ole oletettava, että tällä etäisyydellä gamma- ja röntgensäteily enää läpäisisi ilmakehää ja olisi mitenkään kauhean merkittävä. Melo et al. Pohti tapausta, jossa 150 valovuoden etäisyydellä, eli lähempänä kuin Betelgeuse, räjähtäisi supernova. Heidän mukaansa UV-säteily jo tällä lähempänä etäisyydellä olisi vähäisempi kuin mitä auringosta tälläkin hetkellä tulee, eli ei kauhean vaarallista. Korkeaenergisiä hiukkasia saattaisi tulla vielä tällaisella vähän lähempänä etäisyydellä, jolla voisi olla jotain vaikutuksia, mutta sitten mennään Betelgeuse etäisyydellä, niin tosiaan tämä samainen Melot ja Thomas totesi, että ovat todenneet, että verrattain vaaraton tapaus kuitenkin kyseessä. Kannattaa muistaa, että jos mennään heti kun etäisyys kasvaa, niin säteilyn teho pienenee neliöön, eli hyvin nopeasti etäisyyden kasvaessa tosiaan sitten vaikutuksetkin pienenee. Ja Betelgeuse nyt kuitenkin on verrattain kaukana sitten kuitenkin meistä. No, jos se Betelgeuse sitten kuitenkaan, nopeasti voidaan vielä mainita gamma-purkaukset. Eli jotkut on varmaan kuullut gamma-purkauksistakin, joita syntyy näissä kaikkien massiivisimmissa supernovan räjähdyksissä. Tällaisina keilamaisina, hyvin, hyvin voimakkaina kiiloina, joista tulee voimakasta säteilyä. Ja tällaisia havaitaan tosiaan näistä 1C-supernovista, leväviiväisistä 1C-supernovista joissain tapauksissa hyvin, hyvin, hyvin kaukaisilla etäisyyksillä toisista galakseista. Mutta tässä tosiaan on kysymys niistä kaikkein massiivisimmista tähdistä, toisin kuin Betelgeuse, jotka räjähtää siis tosiaan täysin vety- ja heliumköyhinä, eli yksinomaan tällaisista tapauksista. Ja myöskin tämä tällainen keila sitten suuntautuu sen tähden pyörinsakseen suuntaisesti, niin Betelgeusen tapauksessa tämä pyörinsakseli ei näytä osoittavan maata kohti myöskään. Eli
tässä nyt tästä gammapurkauksestakaan mahdollisuudesta ylipäätään ei nyt tarvitse olla vetekeysinkaan tapauksessa huolissaan. Mutta sitten jos, niin kuin jo tuossa aloin mainitsemaan, että jos Betelgeuse nyt ei sitten ihan kohta räjähdä, niin milloin se seuraava supernova meidän linnunrassamme sitten pitäisi räjähtää? Tästä nyt on erilaisia arvioita. Tällainen arvio, että nyt tyypillisesti mainitaan noin supernova kerran noin 50 vuodessa. Esimerkiksi Diehl et al. On tutkinut radioaktiivista alumiinia linnunradassa. Tässä on heidän korkean energian havaintoja ihan galaksin koordinaattien suhteen. Ja sitten osa tästä heidän signaalista on tulossa meitä kohti ja osa poispäin. Viitaten siihen, että luottaa tosiaan koko linnunrata näillä heidän havainnoillaan ja johtaa tosiaan tämän tyyppisen arvon, että yksi supernova on kerran 50 vuodessa. Ja tällaista radioaktiivista alumiinia tosiaan vapautuu avaruuteen näissä supernova-räjähdyksissä, luhistumissupernovissa. Ja täällä on tosiaan verrattain pitkä puoliintumisaika, joka on useita satoja tuhansia vuosia. Muitakin arvioita on tehty perustuen joihin esimerkiksi erilaisten tähtipopulaatioiden laskelmiin, joissa puhutaan ehkä samankaltaisista arvoista. Joissakin arvioissa myös on jopa tiheämpiäkin esiintymisrunsauksia ehdotettu. Mutta ehkä nyt karkeasti jostain tällaisesta arvosta puhutaan. No sitten ehkä herää kysymys, että missä nämä supernovat sitten on? Onko niitä ollut niin paljon? Tässä nyt on historialliselta ajalta viimeisen 1000 vuoden aikana supernova-jäänteet, joista historiallisia havaintoja löytyy. Vuodet 1654 tämä jo mainittu rapusumu, esimerkiksi pari muuta, Keplerin supernova kaikkein viimeisimpänä vuodet 1604. Eli tässä nyt on 5 vain viimeisen 1000 vuoden aikana. Mutta se, mikä nyt kannattaa muistaa, on se, että linnunradassa, niin kuin spiraaligalaksissa, on paljon tätä tähtien välistä pölyä. Tässä on siis optinen kuva kohti galaksin keskustaa. Ja kohti galaksin keskustaa katsottaessa siellä on suurin osa linnunradan tähdistä. Emme ole mitenkään sijoittuneet linnunradan keskelle. Ja tosiaan sitten tämä pöly alkaa hyvin tehokkaasti peittämään tähtiä ja myöskin mahdollisia supernova-räjähdyksiä linnunradassa. Joten tästä syystä aivan varmasti tällaisia tapauksia jää nyt havaitsematta. Kaikkein viimeisin uusi supernova-jäänne, joka on linnunradastamme löydetty vuodelta 1984 radiohavainnoissa löydetty läheinen kohde nimeltään G19+0.3. Ja tosiaan jo löytöhetkellä vaikutti siltä, että kyseessä on verrattain nuori supernova-jäänne, koska jäänteen koko on verrattain pieni, mutta tosiaan täysin optisessa alueessa pölyn peittämä. Eli tämä tosiaan löydettiin radiohavainnoilla. Tässä yhdistelmä kuvakin ei käytä siis optisia havaintoja. Ja tosiaan aivan verrattain hiljattain Chakraborty et al. Tutki tätä jäännettä ja päätyi omissa tuloksissaan siihen, että kohde on verrattain lähellä, josta ei sitten johtu todennäköisimmäksi räjähdysajaksi vuonna 1899, eli vain vähän yli 100 vuotta sitten. Meidän linnunrassamme tosiaan varmasti räjähti supernova, ja tämä tosiaan jäi täysin aikalaisilta havaitsematta. Ja no, niin kuin mainittiin tämä supernova 1987a, niin tämähän tietenkin ei räjähtänyt linnunradassamme, mutta kuitenkin linnunradan lähellä olevassa seuralaisgalaksissa tässä suuressa Magellanin pielessä, että siinähän nyt on kanssa hyvin läheinen supernova, joka verrattain hiljattain kuitenkin on räjähtänyt. Eli taidan jättää sitten tämän päiväisen esitelmän tähän ja voin ottaa sitten kysymyksiä. Ja toivottavasti osaan ehkä vastata. Hyvä, kiitoksia.
On tullut jo jonkun verran kysymyksiä tänne näin, ja tämä alkaa sellaiseen, mihin meille vaan mahdollisesti ei ole vastausta, mutta aloitetaan siitä silti urheasti. Onko tiedossa Betelgeusen lähistöllä sijaitsevia aurinkokuntia, joissa mahdollisesti elämää ylläpitävät eksoplaneetat olisivat vaarassa, kun tähti räjähtää? No, varmasti oikein hyvä kysymys, ja tosiaan no ainakaan itselläni ei ole tähän vastausta. Eksoplaneetat nyt ei ole, menee vielä kauemmaksi omasta alastani, mutta joo, tosiaan mielenkiintoinen kysymys. Mä vietin jonkun verran aikaa tässä esitelmän aikana yrittäen metsästää jotain tapaa etsiä niitä eksoplaneetteja, jotka olisi nimenomaan Orionin tähdistössä, ja sitten olisi voinut etäisyyden kanssa vähän niin kuin puljata siinä, mutta en valitettavasti onnistunut löytämään sellaista lähdettä, että olisin pystynyt tätä tarkistaa, mutta varmaan siis se, että jos tällä hetkellä ei tunneta sellaisia planeettoja, niin kun tietää, miten yleisiä eksoplaneetat on, niin todennäköisesti siellä olisi sellaisia planeettoja kyllä sitten lähettyvillä. Seuraava kysymys. Jos tähdissä fuusioituu kevyempiä aineita, niin eikö supernovaräjähdyksen jälkeen synny aineita, jotka eivät enää voi fuusioitua? Eli eikö tähti ole räjähtäessään käyttänyt kaikkeen fuusioon kykenevän aineen loppuun? No siis, kyllä. Eli tähdessä fuusioituu niitä kevyitä alkuaineita raskaimmiksi, ja sitten nimenomaan näissä kaikkein massiivisimmissa tähdissä se fuusio jatkuu vedystä ensin vedyn poltosta heliumin polttoon, sitten hiiltä, typpeä, happea. Lopulta ytimeen muodostuu rautaydin, ja siinä vaiheessa sitten enää fuusiolla ei pysty tuottamaan lisää energiaa. Eli siinä vaiheessa sitten ihan liittyen atomifysiikkaan, ja mennään puhumaan atomifysiikoille, niin siinä vaiheessa sitten näissä raskaimmissa alkuaineissa enemminkin fissiolla muodostuu energiaa. Ja tosiaan sitten, kun siellä ytimessä ei enää pystytä tuottamaan enää lisää energiaa, niin sitten tämä ydin romahtaa, ja sitten tästä romahtamisesta vapautuu valtava määrä energiaa, joka tulee sitten ulos lähinnä näinä neutriinoina, ja sitten osa tästä neutriinojen energiasta, hyvin pieni oikeastaan murto-osa, sitten uudelleen prosessoituu tähän ympäröivään tähteen ja muodostaa tämän supernova-ejektaräjähdyksen. Eli toivottavasti tämä ehkä vastasi kysymykseen. Mä jäin miettimään itse, että tarkoitettiinkohan tässä sitä, että kun se tähti kerran on fuusioinut asioita ytimessään rautaan asti ja sitten vielä tulee raskaampia alkuaineita siinä, että onko ikään kuin kaikki tämä aine sitten... Aivan, no siis tässä tapauksessa nämä rautaan raskaammat aineet, niiden muodostumisessa ei vapaudu energiaa, vaan jotta niitä voidaan tuottaa, pitää käyttää energiaa. Ja supernovan räjähdys on nimenomaan tämä lähde, josta sitä energiaa tulee, ja sitten muodostuu näitä rautaan raskaampia alkuaineita. Mukaan lukeen esimerkiksi radioaktiivista nikkeliä, joka on hyvin tärkeä voimalähde sitten tälle supernovan räjähdykselle. Muutenhan nämä supernovan räjähdykset olisi ehkä verrattain lyhyitä tapahtumia, mutta sitten muodostuu supernovissa tällaista radioaktiivista nikkeliä, joka sitten hajoaa koboltiksi, ja siitä vapautuu sitten taas energia, joka toimii ikään kuin tämän supernovan räjähdyksen pitkäaikaisena voimalähteenä aluksi. Sitten koboltti puolestaan hajoaa raudaksi, koska tämä muodostunut kobolttikin on radioaktiivista. Eli tosiaan siinä vaiheessa, kun jo näitä rautaa raskaampia alkuaineita muodostuu, niin siinä se supernova energia sitä käytetään niiden muodostamiseen, sitä räjähdysenergiaa. Mä tulkitsen tämän kysymyksen sillä lailla, että kun meillä on tähdellinen ainetta, niin kun se sitten prosessoituu eri tavoilla siinä tähden elinkaaren aikana ja räjähdyksessä, niin se kaikki aine, niin onko siellä enää mitään sen jälkeen, mitä fuusioida tulevissa tähdissä, jos se kerran kaikki on jo muuttunut raskaampaan? Ainoastaan se ydin on rauta, eli siellä on sitten ulkokerroksia, joissa on kaikkia niitä muita edeltäviä aineita. Eli käytännössä se on se ydin, joka luhistuu. Eli tästä syystä näissä tyypin 2 supernovissakin näkyy vielä vetyä, koska siellä ulkokerroksissa on paljon vetyä. Eli sitä kaikkein kevyintäkin alkuainetta on vielä paljon jäljellä.
näissä, esimerkiksi näissä 8 auringon massaisissa tähdissä. Eli se on ainoastaan ne prosessit, mitkä aivan siellä ytimessä tapahtuu, tai ytimen ympärillä, jossa tapahtuu sitä fuusioenergian tuottoa. Onko siitä muuten mitään tällaisia tarkempia laskelmia, että jos meillä nyt on joku, sanokaamme 20 auringon massainen tähti, että miten iso osa siitä muuttuu raskaammiksi alkuaineeksi kuin vety? Koska eikö se ole edelleen aika lailla sitten... No varmasti tästä on laskelmia. Nämä nyt sitten muuttuu hyvinkin monimutkaisiksi myös sen takia, että miten paljon se tähti menettää massansa sen elinkaarensa aikanakin jo pelkästään. Joo, joo. Jep. Itselleen nyt ei ole tähän mitään lukuja antaa. Joo. Miten kauan kestää supernovan räjähdyksestä sen himmenemiseen? No niin kuin tässä nähtiin, tämä esimerkkikäyrä tässä nyt on logaritmisena tämä vaaka-akseli tässä, niin tässä on näitä eri vaiheita tälle johtuen erilaisista prosesseista tässä, mutta jos ajatellaan tätä esimerkkiä tässäkin, niin useita tuhansia vuosia päiviähän tässä tämäkin valokäyrä pysyy verrattain kirkkaana. No sitten jos ajatellaan tätä supernovaa 1987A, niin vaikka se on toisessa galaksissa, niin sitäkin pystytään varmaan loputtomasti havaitsemaan. Nyt se on tavallaan muuttunut sellaiseksi nebulaksi, tai ihan niin kuin katsottiin näitä muita supernovajäänteitä, että sittenhän se supernova muuttuu mahdollisesti tällaiseksi nebulamaiseksi jäänteeksi, ja sitten tässäkin saattaa olla se neutronitähti toimia sitten oikeastaan voimanlähteenä, myös vapautuu energiaa. Mutta riippuen nyt supernovatyypeistä, jos ylipäätään puhutaan, että miten kauan voidaan havainnoida supernovia, niin tosiaan riippuu eri tyypeistä, riippuu etäisyyksistä. Joitakin hyvin kirkkaita, hyvin pitkäikäisiä supernovia voidaan havaita jopa vuosia toisista galakseista, jos erityisesti jos siellä on kyse jonkinlaisesta vuorovaikutuksesta tämän supernova-räjähdyksen ja ympäröivän materian välillä, koska silloin hyvin tehokkaasti sitä kineettistäkin energiaa muutetaan näkyväksi valoksi. Jep. Sitten hyvin ytimäkäs kysymys. Miksi se viilenee, Betelgeuse? Todennäköisesti sitten, jos on tästä paikallistakin viilenemistä, niin siellä tähden pinnalla on jonkinlaista sanotaan konvektiota, eli kylmät ja viileämmät alueet liikkuu ylös ja alas. Eli tavallaan jos auringossakin näkyy näitä kuvia, jossa pinta ikään kuin kiehuu ja liikkuu, niin tavallaan tässä olisi sitten samantapaisesta efektistä ehkä kysymys vähän suuremmassa mittakaavassa, mikäli se on tämmöinen konvektioefekti. Sitten, no sitten taas nämä sykinnät, mitä tapahtuu, se saattaa liittyä sitten ihan vain siihen, että se tähden säde itsessään vähän muuttuu. Ja säde muuttuu, lämpötila muuttuu, luminositeetti muuttuu, ne on kaikki yhteydessä toisiinsa. Mikä saa sen sykkimisen aikaa? Ilmeisesti siinä on ihan yksinkertaisesti ehkä siitä, että välillä se tähti vähän laajenee, se tulee paljon energiaa, mutta sitten kun tähti on laajentunut, se harvenee, sitten aivan sinne ulkoosiin ehkä niin paljon sitten tavallaan sitä säteilyenergiaa uudelleen prosessoidukaan, silloin se viilenee ja säde taas pienenee, muuttuu vähän tiheämmäksi, taas vähän enemmän pystyy uudelleen prosessoimaan sitä säteilyenergiaa, joka sieltä tähdestä tulee, ja taas vähän laajennetaan. Eli se on tällaista liikettä nimenomaan siinä säteessä ja lämpötilassa. Ja tämä on, ja tiheydessä. Ja tämä on tyypillistä toimintaa tällaiselle raskaalle vanhalle tähdelle, joka... Muissakin punaisissa jättiläisissä tähdissä nähdään tällaista huojuntaliikettä, mitä Betelgeusessa nähdään. Ei se ole mitenkään käsittääkseni mitenkään erikoista tässä. Jep. Oletetaan, että Betelgeuse räjähtäisi huomenna. Kuitenkin kuinka paljon aikaa, eli kuinka monta vuotta kuluisi, että räjähdys nähtäisiin täällä?
No jos ajatellaan, että tavallaan tällä täsmällisellä hetkellä ja räjähtäisi, niin silloinhan, no jos nyt ajatellaan, että Betelgeuse on 600 valovuoden päässä, niin silloin 600 vuotta kestäisi siltä valolta tulla tänne maan pinnalle. Mutta eihän me sitä tiedettäisi, että se supernova olisi räjähtänyt mistään muistakaan havainnoista. Kuinka usein supernovia havaitaan? Nykyään sitten, kun mainitsin näitä hyvin suuren kuvakentän ohjelmia, niin nehän jo nykyään löytää, ei enää puhuta varmaan tuhansista, vaan kymmenistä tuhansista transienteista. Eihän niitä kaikkia pystytä edes tyypittämäänkään, ei ole riittävästi teleskooppiaikaa ottaa spektrejä. Mutta valtamäärin tämä nykyään löydetään, ja sitten puhutaankohan, että kun tämä LSST-ohjelma valmistuu, 8 metrin teleskooppi, jota käytetään vain taivaan seurantaa, niin sitten puhutaan jo miljoonista vuosittain. Siinä on tutkimista, runsauden pula. Jos polttoaine loppuu, mistä tulee räjähdysreaktio supernovassa? Tulee sitä ytimen luhistumisesta. Ytimellä kuitenkin on energiaa siinä tilassa, jossa se on, ja sitten kun romahdetaan, niin siinä vapautuu sitä gravitaatioenergiaa. Ja käytännössä se, kun ydin pääsee luhistumaan vapaasti, niin siitä vapautuu energiaa. Voitaisiinko nyt havaita linnunradan supernova, joka jää pölyn peittoon? No, jos on tästä luhistumissupernovasta kysymys, niin todennäköisesti nimenomaan esimerkiksi näitä neutriinoja pitäisi silloin havaita kyllä. Joo. Koska neutriinot oikein tehokkaasti läpäisee kaikenlainen, ne eivät välitä tästä pölystä. Ja niitähän havaitaan sitten näillä neutriinohavaintojärjestelmillä, joissa esimerkiksi tässä 87A-tapauksessa havaittiin neutriinoja ainakin Japanissa ja Yhdysvalloissa näillä neutriinohavaintojärjestelmillä. Ja perustuu siihen, että on valtavan suuri vesitankki. Ja sitten jossain vaiheessa tietyllä todennäköisellä neutriino myös sitten onkin vuorovaikutuksessa yhden tällaisen vesimolekyylin kanssa. Ja sitten siitä syntyy tällaista niin sanottua Cherenkov-säteilyä, joka nähdään sinertävänä valona. Mikä on supernovajäänne Kassiopeia A? Sitä ei ollut luettelossa linnunradan supernovista. Sekin on myöhemmin löydetty, eli sitä ei silloin historiallisena aikoina löydetty. Mutta myöskin linnunradassa oleva supernovajäänne, joka sitten vasta myöhemmin löydettiin myöskin pölyn peittämä sinne keskustaa kohti. Mutta se on räjähtänyt joskus kauan aikaa sitten? En nyt muista, taitaa mahdollisesti olla sen 1000 vuoden sisällä, mitä varmaksi sanoisin tässä, mutta saattaa olla tosiaan. Joo. Kuinka tiheään havaitaan gammasädepurkauksia? Niitäkin havaitaan varmasti en nyt osaa tarkkaan sanoa, mutta varmasti nyt ainakin viikoittain, joinakin päivinä jopa 2, ehkä maksimi 3. Joo. Kuinka luotettavaa on matemaattisten mallien hyödyntäminen tuonne 600 valovuoden päähän? No, tietenkin hyvä kysymys. Itse nyt en ole missään tapauksessa tähtien mallinnuksen asiantuntija. Tietenkin ne mallit perustuu joihinkin perusmittauksiin tästä tähdestä ja mutta no, niitä tietenkin verrataan havaintoihin, ja on näitä erilaisia koodeja, joita on kehitetty tähtien evoluutioitakin mallintamaan näitä spektrejä. Mutta sinällään en osaa nyt tuohon kommentoida, että miten luotettavia. Miten kilonova poikkeaa supernovasta?
Kilonovassa on sitten erilainen räjähdys kyseessä, eli tässä nimenomaan on sitten kyse näistä kahden neutronitähden yhteensulautumisesta, jossa myöskin vapautuu energiaa. Eli silloin 2017 LIGO havaitsi tämän ensimmäistä kertaa kahden neutronitähden yhteensulautumisen. Se oli noin 40 megaparsekin etäisyydellä, ja siitä sitten se oli myöskin verrattain hyvin paikallistettu taivaalla, ja sitten tämä onnistuttiin optisilla ja etsinnöillä myöskin löytämään tämä optinen tai elektromagneettinen vastine tälle neutronitähtien yhteensulautumiselle, ja havaittiin tämä kilonova räjähdys. Eli tosiaan siinä, missä luhistumissupernova on lähtöisin massiivisesta tähdestä, joka räjähtää, kilonova on sitten lähtöisin kahden neutronitähden yhteensulautumisesta. Ja tosiaan havainnollisesti, miten eroaa, niin kyseessä on paljon nopeammin kehittyvä kohde. Eli siinä, missä supernovia voidaan tosiaan seurata vaikka vuodenkin verran. Tämä nyt oli ihan muutamissa kymmenissä päivissä ohi. Varsinkin optisella alueella hyvin, hyvin nopeasti tämä kirkkaus putosi. Alun perinkään ei ollut lainkaan niin kirkas kuin normaalit supernovat olisivat. Silloin kun tähän aikaan olin postdokkina siellä Belfastissa, meidänkin tutkimusryhmät seurasi tosiaan tätä kilonovaa, joka nyt toistaiseksi on ainoa löydetty kilonova. Nyt tämän viime vuoden aikana muutamia kandidaatteja LIGO myöskin raportoi, mutta paljon etäisimpiä, ja niille nyt ei löytynyt kilonova-vastinetta. Mutta tosiaan johtuen tästä hyvin nopeasta evoluutiosta ja verrattain himmeästä luonteesta, niin sitä varten näitä ei ole ilmeisesti vahingossa löydetty sitten ennen kuin näitä gravitaatiohavaintoja pystyttiin tekemään. Sitten tämä on tämmöinen tarkentava tekninen kysymys. Mitä tarkoitti Betelgeusen nopeus 15 kilometriä sekunnissa? Ihan vain pyörimisnopeutta, käsittääkseni ihan ekvaattorilla. Samalla tavalla kuin maa pyörii oman akselinsa ympäri, tähdetkin pyörii oman akselinsa ympäri, ja tähän sillä ihan vaan viitattiin. Miten neutriinohavainnosta pystytään päättelemään neutriinon tulosuunta? No, itse nyt hivenen tunnen tätä Ice Cube-järjestelmää, joka on tarkoitettu näiden korkeaenergisten neutriinojen havaitsemiseen. Heillä on tämmöinen kuutio kilometrin kokoinen jääjärjestelmä Antarktiksella. Ja periaate kuitenkin ilmeisesti on sama, eli sitten jos tällainen neutriino vuorovaikuttaa vesimolekyylin kanssa, siitä syntyy sitten tätä Serenkov-säteilyä. Eli siinä tapahtuu törmäys tämän neutriinon ja vesimolekyylin kanssa, ja siitä tulee siis fotonia, tätä sinnettävää valoa, jolla on tavallaan sitten suunta. Tämän avulla pystytään tämän etenevän sinnettävän valon mukaan käsittääkseni sitten myöskin tämä suunta jossain määrin ainakin arvioimaan. Eli planeettamme ja kaikki elämä siellä on supernovien jäänteistä syntynyt. No, tietyt alkuaineet kyllä. Eivät kaikki alkuaineet, ja niin kuin nähtiin joidenkin alkuaineiden tapauksessa myöskin on muitakin lähteitä kuin nämä luhistumissupernovat. Ihan vain tähdistä vapautui joitain aineita, ja sitten on näitä tyypin 1A-supernovia ja muitakin lähteitä. Eli eivät kaikki alkuaineet, mutta jotkut. Ja jossain määrin. Vuoden 1899 supernova. Lieneekö joku tarkistanut, että tuolloin menossa ollut Carte du Ciel -valokuvauskampanjan kuvista joku olisi kuvattu juuri tuohon suuntaan tuona aikana?
En tiedä, onko tarkistettu, mutta nyt jos tehdään havaintoja tämän supernovajäätteen suuntaan, niin tiedetään, että siinä välissä on niin paljon pölyä, että ei kyllä ilmeisesti olisi ollut sitten kuitenkaan mitään mahdollisuutta havaita optisella alueella tätä supernovaa vahingossakaan. Joo. Mitä eroa on hypernovalla ja supernovalla? Hypernovista puhuttaessa taidetaan viitata lähinnä sitten näihin hyvin massiivisiin supernova-räjähdyksiin, joissa sitten voi olla näitä gammapurkauksia, joissa siellä saattaa olla taustana se, että se ydin romahtaa mustaksi aukoksi ja siitä tulee sitten ylimääräistä energiaa vielä ja saattaa tulla tällainen gammapurkaus, beam tai säde, niin näihin viitataan tällä hypernova-termillä, näihin tavallaan supernovaakin vielä, tai niiden äärimuotoihin. Eikö supernovasta syntyvä musta aukko imaisi se räjähdyspilven itseensä, eli ei näkyisi ollenkaan supernovaa? No ilmeisesti ainakaan joissain tapauksissa näin ei käy. Silläkin on spekuloitu, että saattaisi olla sellaisia supernovia, joissa tapahtuu tällainen, sillä on ihan nimikin fallback-ilmiö, eli sitä materiaa joko kokonaan tai osittain putoaisi sinne mustaan aukkoon. Ja joitakin sellaisia etsintöjä on koitettu tehdäkin, lähinnä Hubble-avaruusteleskoopin kuvista, että on vanhempi kuva ja uudempi kuva, ja sitten niitä läheisistä galakseista, ja sitten niitä verrataan keskenään toivena löytää sellainen tähti, joka oli sitten kokonaan kadonnut ilman mitään merkkiä, mikä sitten voisi olla tällainen kandidaatti tällaiselle fallback-tapahtumalle. Tähtievoluution mallien mukaan ja joidenkin mallien mukaan saattaisi olla, että tässä pitäisi sitten olla kuitenkin hyvin massiivinen tähti. Riippuu taas sen tähden ominaisuuksista jossain määrin. Miten voimakas supernova voi teoriassa olla? No, sillä nyt on teoreettisia arvioita annettu tälle kirkkaudelle, mutta sitten on myöskin tällaisia superluminous supernova-kohteita, eli superkirkkaita supernovia, jotka sitten jo ylittääkin oikeastaan tämän, mitä arvellaan, että normaalista supernovasta voisi tulla. Ja se, mitä tällaisissa kohteissa nyt on ehdotettu, on, että mitä tapahtuu, niin kun tämä supernova räjähtää ja se ydin luhistuu neutronitähdeksi, sitä tulee tällainen magnetar-tyyppinen neutronitähti, jolla on hyvin voimakas magneettikenttä, joka pyörii hyvin voimakkaasti, josta vapautuu paljon energiaa. Tämä vielä sitten jotenkin uudelleen prosessoituu tähän supernovaan ja sitten saadaan kohteita, jotka on voi olla yli 10 kertaa energeettisempiä kuin normaalit supernovat. Eli tavallaan se tavallista supernovien raja tulee vastaan ihan sitten sen ytimen fysiikasta, mutta sitten vaikuttaa, että on tällaisia muita kohteita, joissa tavallaan ylimääräinen energialähde muodostuu. Onko veikkauksia Betelgeusen supernova-jäännöksestä? Tulisiko siitä neutronitähti, musta aukko vai täysi tuhoutuminen? Tällaisille tyypin 2 supernoville nyt yleensä arvella, että niistä tulisi sitten se neutronitähti jäänne. Onko tiedossa yhtään tunnettua hypernovaa tai sellaisen jäännettä? En tiedä meidän linnunradassa jäännettä, mutta siis näitä gammapurkaussupernoviahan kyllä joitakin tunnetaan, jotka on siis niitä hypernovamaisia kohteita. Mutta hyvin suurilla etäisyyksillä kaukaisissa galaksissa. Täällä on vielä tämmöinen, haluttaisiin kerrata se, että miten lähellä supernovapurkaus pitäisi tapahtua, että se vaikuttaisi vahingollisesti maapallon elämään ja mitä vahinkoa siitä aiheutuisi? No, ne mitä nyt olen näkenyt, niin tämä
ne lot, että altaisi mainita, että 150 valovuoden etäisyydellä esimerkiksi, niin voisi tulla sitten näitä korkeaenergisia hiukkasia, ja se olisi sitten se kaikkein etäisimmillään se kaikkein vaarallisin komponentti tässä. Eli ilmeisesti korkeaenergisia protoneita, ja ne pystyisivät ehkä läpäisemään sitten ilmakehän ja ilmeisesti kai syöpään vaikuttavia efektejä niillä sitten olisi erinäisiin eläviin olentoihin planeetan pinnalla. Hyvä. Siinä oli kaikki kysymykset, mitä me ollaan saatu. Kiitos vielä kerran Erkki Kankare tästä esityksestä. Ja me palataan ensi keväänä todennäköisesti edelleen tällaisina webinaarimuotoisina esitelminä sitten asiaan. Kiitos kaikille. Kiitos. Ja hyvää vuoden vaihdetta.